Suomi itsenäistyi 6. päivä joulukuuta 1917. Noin 12 vuotta myöhemmin, 1. päivä marraskuuta 1929, perustettiin Sortavalassa urheilun yleisseura, Sortavalan palloseura. Niin Suomi itsenäistymisensä jälkeen kuin Sortavalan palloseura perustamisensa jälkeen joutuivat taistelemaan olemassaolostaan. Kun jatkosota päättyi, Suomi säilytti itsenäisyytensä ja Sortavalan palloseura muutti Kuopioon ja nimi vaihtui muotoon Kalevan pallo. Pian seura otti lajivalikoimaansa myös jääkiekon. Nyt 100 vuotta täyttävän itsenäisen Suomen tulevaisuutta rakennetaan uusien sukupolvien voimin. Myös Kalpa luottaa vahvasti uusiin sukupolviin rakentaessaan Kuopiossa kestävän kehityksen tulevaisuutta. 88-vuotias Kalpa on juuriltaan karjalainen, sydämeltään savolainen ja suurella ylpeydellä suomalainen.